No nyt päästään pitkästä aikaa taas vähän remppahommien pariin. Tässä on tämän makuuhuonetilan tapetointia ja maalausta luvassa. Tännehän laitettiin silloin jo vähän aikaisemmin tuo makulatuuri, eli tämä pohjustustapetti. Ja tähän tulee nyt sitten maali ja samaten tuonne välisermiin. Ja tähän on tulossa sitten tapetti. Se vähän nyt peruuntui se alkuperäinen suunnitelma siitä maisemakuvamaalauksesta, kun se nyt vaan söisi liikaa aikaa ja suunnittelukin vähän semmoista, että ei oikein nyt ole ihan varma, että mitä se sitten olisi se kuva siinä, niin päätettiin jättää se nyt tekemättä se maisemakuva, että täytyy sitten maalata joku taulu erikseen tänne, pääsee vähän pienemmässä mittakaavassa ehkä realistisemmin toteuttamaan sen, mutta siihen on valikoitunut ihan mukava hyvä tapetti, katsotaan sitä tuosta kohta, ja maalia kanssa tuossa sitten on saatu sillä lailla, että on nyt sävyt semmoset, mitä halutaan. Tässä on tämä värikartta, mistä sitten hiukan palloiltiin tämän inkiväärin, karambolan ja kookoksen välillä. Tuo kookos nyt sitten lopulta oli turhan valkoinen tai vaalea ja sitten tämä karambola ehkä hiukan turhan tumma tai tommonen oranssin kellertävä, niin inkivääri oli nyt kompromissi. Täällä on nyt ympyröity näitä muita vanhoja värejä, mitä on sitten tullut olohuoneeseen ja ikkunan karmeihin muualla ja keittiön seinä. No sinnekin on tulossa nyt tapetti sitten, mutta toki värimaailma on aika lailla tuo sama. Mutta juu, tämä inkivääri on nyt sitten tämä makuuhuoneen seiniin tuleva väri, niin voitaisiin avata tuosta maalipyttyä ja katsoa, että miltä se näyttää. No niin, tämähän on oikein herkullisen näköistä ja väri on kyllä hyvä. Oikeastaan parempi mitä odotin. Se oli pieni pelko, että onko se liian semmonen oranssi kumminkin, mutta tää on oikein hyvä tänne. Sekoitellaan se siitä nyt hyvin ennen kuin lähdetään annostelemaan tuohon maalikaukaloon. Tämmönen Uulan sisustusmaali. Puolihimmeä kyseessä. No sitten on tämä tapetti. Tämä on näitä Pilgren Ritolan vanhan ajan paperitapetteja. Ja kyseessä on tämä appelsiini, jos jollekulle se on tuttu. Tää on oikein komia ja siis aivan täydellinen valinta nyt sitten tänne. Ja tuo inkivääri tuntuisi olevan myös värinä tämän kaveriksi tosi hyvä, tai sävynä tosi hyvä valinta, että nyt menee enemmän kuin nappiin kyllä tämän värimaailman suhteen täällä makuuhuoneessa. Mutta pistetään tämä nyt vielä hetkeksi sitten tuonne turvaan takaisin. Aloitetaan tuolla maalailulla. Otetaanpa tosta nyt sitten vähän maalia. En tätä nyt oikeastaan lähde ohentelemaan tuo makulatuuri tapetti semmonen, että uskoisin, että saadaan kerrasta yhdellä maalikerralla hoidettua tämä. Noin. Sitä vähän lisää vielä. Suojasin tuo ikkuna aukonkin tuosta, kun siinä on ne kunnostetut pokat, niin ei haluta, että lentelee sitten maalia sinne. Toki tämä nyt on aika lailla sama tuo värisävy kyllä mikä siinäkin, mutta ei sotketa. Lattia on kanssa suojattuna tässä. Niin saadaan toivottavasti pidettyä paikat siistinä. Ja maali päätyy lähinnä tähän sitten seinään.
mukava valosa väri tämä kyllä tulee olemaan, että tuo aika jopa tumman näköistä nyt tuo makulatuuritapetti tässä kohtaa, kun on vierellä tätä inkiväärillä sävytettyä sisustusmaalia. Meikäläinen ei ole kyllä sitten mikään sisustusmaalari, että tämä tekniikat ja kaikki, niin tämä on nyt tämmöistä, että osaamisalue on lähinnä vähän jossain muualla kuin tämmöisessä sisäpintojen maalailussa, mutta kyllä sitä nyt itselle tekee. Ja näin täällä etenee tapiseeraus tupakeittiönkin puolella viidosta viimein. Tänne valikoitu tämmönen vanhan ajan tapettikuusi. Tämän näköistä vaaleanharmaata hillittyä tapettia, jossa on sitten tommonen kuvio. Ja tämä on Keskon näitä brändejä, tämmönen vana ja ihan kotimainen paperitapetti. Tää ei tunnu nyt ihan niin mukavalta tapetilta asentaa ja käsitellä mitä tuo Pilgren Ritola tuolla makuuhuoneen puolella. Että vähän semmoista raskaampaa ja kankeampaa tämä on, hiukan haastavampaa tapetoida ja liisteröidä. Ei mikään erityisen siisti nyt tuu tästä työnjäljestä täällä, mutta täytyy laittaa sitten taulua ja kalusteita tähän eteen, että kyllähän tänne nyt tulee monennäköistä näille seinille. Se on toki nyt tämä valaistuskin vähän hämärä täällä ja keskeerästä kaikin puolin, niin ei välttämättä nyt pääse ihan oikeuksiinsa sitten tämä tapetti tässä, mutta ihan kyllähän se nyt tuohon seinään on merkittävä muutos, että sen kun ottaa huomioon, niin ihan kivalta näyttää. Ja tämä on kyllä sitten helppo maalata uusiksi päälle vaan, jos tuntuu siltä, että tämä ei miellytä. Ja tällä kertaa on tosiaan tähän saumoihin tämmöistä ihan kuittipaperinauhaa, että on tosi ohkasta, niin se ei näy sieltä alta sitten niin hyvin. Tuolla muissa huoneissa tuli käytettyä sitä semmoista vähän paksumpaa, nykyaikaisempaa jotakin saumanauhaa, niin se on lähinnä tarkoitettu semmoiseen kipsisaumaan, missä on sitten se semmoinen viiste sitä varten, että se ei tuu siitä näkyviin se nauha semmoisena kohoamana, mutta tää kuittipaperi kyllä, niin se jää aika mukavasti, se on niin tosi ohkasta, että menee täydellisesti näissä saumoissa.
vaikka tämä talo nyt itsessään ei ole kovin iso, niin on mukavaa, että tämä tupakeittiö on kumminkin tämmöinen reilun kokoinen, niin täällä mahtuu hyvin tapiseeraamaan verrattuna noihin muihin tiloihin täällä. Että tapettipöytäkin on tässä kivasti ja ympärillä on tilaa. Tämä kotitekoinen vehnäjauholiisteri on kyllä äärimmäisen mukava ja helppo käyttää ja toki myös valmistaa. Sehän ei vaadi mitään muuta kuin vettä ja vähän vehnäjauhoja. Voi siihen tietysti varmaan jotain suolaa heittää vähän joukkoon, jos haluaa, että se säilyy pitempään. Mutta sillä lailla, jos se nyt muutaman päivän sisällä siitä valmistamisesta käyttää, niin kyllä se sen verran aikaa säilyy, kun pitää sitä viileessä. Mutta tämä on halpa tapa liisteröidä näitä perinteisiä paperitapettia. Ja tämä menee ihan täydestä, ei tarvitse yhtään olla huolissaan, että pitääkö se. Niin omakohtaista kokemusta tästä on jo yli 10 vuotta ja hyvin on kestänyt. Tämmöisistä busseista saumanauhien kohdalla ei tarvitse olla huolissaan, että
se kyllä siitä sitten kiristyy, kun tämä kuivuu, että ne ei jää tämmöisiksi pusseiksi. Pitää huolen vaan, että mitään ryppyjä ja semmoisia isompia ilmakuplia ei jää, mutta tämmöiset niin saumanauhan kohdat, niin ne suoristuu siitä sitten heti, kun paperitapetti on vaan kuivunut. Ja noin. Ikkunan päälle tommonen vähän pienempi pala. Ja sitten ikkunan alle vielä tämmönen pätkä ja seuraava päästäänkin taas täysmittaisella tapettivuudalla. Tämä on nyt tämmöistä tapettia, tai siis paperitapettia, että sitä sietää hiukan nihkeällä ratilla pyyhkiäkin. Semmoista perinteistä paperitapettia ei kannata, että tämä on hiukan hylkivämpi pinta. Ihan tosiaan tein kyllä hengittävyystestin, että tämä niin läpäisee vesihöyryä, että siinä ei ole mitään semmoista pinnotetta, mutta en ihan tarkkaan silti tiedä, että mikä tämä pinta tässä paperissa on. No näin ne muuttuu nurkat täällä askel askeleelta aina vaan kotosammaksi ja kotosammaksi. Kiitos oikein paljon, kun viihdyit taas tämän remonttivideon äärellä ja tilaa ihmeessä kanavalle, että sitä on vielä tehnyt, niin nähdään sitten myös seuraavienkin videoiden parissa.